Noi! Hieno! Heti napsahti. Joo, ja keskeltä meni. Wow. Ihan keskelle. Hyvä. Ja melkein napa kyllä. Hieno. Tino, onko hieno jousi? No on. Onko hyvä? No on. Ja tehokas. Näytäpä sitä tälle kameralle. Onks hieno pyssy? Joo. No on se. Mä kuvaan tästä läheltä. Noin. Noi. Ja näkee. Voi katsoa sitten kamerialta, kuinka jää se virittää. Sanotko sä sille selälle terveisiä, joka on sen tehnyt, että jotain? Haluatko sä sanoa, että kiitos? Joo. Sano vaan. Kiitos. Hyvä. Oi, hipas. Ja siitä lähti palanenkin. No niin, lähti. Ja nyt tuli ihan pikin palanen, kun siitä pienemmin. Jee. Hipas. No. Te ite päätät. Jees. Okay. Mm? No, taas hipas. Hipas nuolella. Toi että. No, oi että. Hipa. Oi. Herranen aika. Oi. Oho, nuole asu. No niin. Tää oli vielä kertaa. Kyllä. Kyllä. Osu jo, ei ihan jäänyt kiinni. Mutta ei se mennä ollut. Mm. Tää oli ihan, ei ihan tohon reuna. Mutta kakkonen vielä kertaa. Joo. Moi! Taas on sun hyvä. Kakkos. Kakkos, otas vielä kerran. Ui, taas. Hoi! Jee, ja lähti! Kyllä hyvää musiikkia on. Kerran. Sitten Hehehehe